Ihan ensimmäiseksi pyydän tänne puhumaan Eeva Nykäsen. Eeva on oikeustieteen tohtori, hän on johtava asiantuntija myöskin ja hän on myöskin THLn reformityksikön päällikkö. Eeva on yksi niitä asiantuntijoita, jotka juoksentelevat eduskunnan käytävillä ja valiokuntahuoneissa, jättävät lausuntoja laitoksen puolesta ja myöskin oman asiantuntemuksensa pohjalta. Tervetuloa Eeva. Kiitos, mikrofoni on jo päällä. Joo, äm, kiitos kutsussa tähän sessioon puhumaan tästä hyvinkin tärkeästä näkökulmasta eli yksilön näkökulmasta. Pahoittele, mulla joko allergia tai paha kevät ääni on aika painoksissa. Toivottavasti kuitenkin saatte selvää tästä. Äm, eli mua puhut, pyydettiin puhumaan niin lainsäädännön, lainsäädännön näkökulmasta ja toisaalta yksilön näkökulmasta. Ja sitten itse oman taustani vuoksi tuon siihen tietenkin helposti mukaan, tai tuonkin mukaan, myös perusoikeuksien näkökulman. Ja haluan aloittaa oikeastaan muistuttamalla siitä, että, että koko tässä soteuudistuksessa uudistuksessa ja valinnanvapauslain säätämisessä osana sote-uudistusta on kyse Ainakin juristin näkökulmasta, perusoikeusjuristin näkökulmasta ensisijaisesti sosiaalisten perusoikeuksien, Eli perustuslain 19 pykälästä tunnustettujen oikeuksien nykyistä paremmasta toteuttamisesta. Toisaalta uudistuksesta on kyse yhdenvertaisuudesta siitä, että pääsemme eroon alueellisesta eroista yhdenvertaisuusongelmista, mutta myös väestöryhmien välisistä yhdenvertaisuusongelmista. Ja nyt, jos, tai nyt kun nimenomaan tarkastellaan valinnanvapauslakia, niin kyse on myös itsemääräämisoikeudesta. Itsemääräämisoikeus sinällään ei ole itsenäisenä oikeutena perustuslaissa tunnustettu oikeus, mutta sillä on liittymäkohtia moneen perustuslain suojaamaan perusoikeuteen. Ja Sen vuoksi tämä kehikko, tämä sääntelykehikko muodostaa tämä valinnanvapauslain arvioinnin kehikon minulle, Tietenkin tätä voi lähestyä monesta muusta näkökulmasta ja arvioida monesta muusta, mutta tämä on se oma lähestymistapani. Nyt tässä esityksessä tarkastelen lyhyesti kolmea kysymystä yksilön näkökulmasta. Yhtäältä, mitkä ovat ne valinnan kohdat? Mitä yksilö valitsee? Toisaalta, mitä se valinta kantaa sisällään? Kun valitaan, niin mitä valitaan ja mitä seurauksia sillä valinnalla on? Ja ja lopuksi lyhyesti tarkastelen sitä, että mitä valinnan tekeminen edellyttää. Voin heti tässä paljastaa sen suuren yllätyksen, että, että tavallaan se, se valinnan tekeminen edellyttää tietenkin selkeyttä. Ja se edellyttää sitä, että, että vastaus näihin kahteen kohtaan, milloin valitaan ja mitä valitaan, on selkeästi määritelty. Koska ainoastaan silloin voidaan tehdä informoituja ähm, päätöksiä ja informoituja valintoja. Pitää olla myös selkeää sitä, että milloin valitaan ja mitä valitaan ja mitä seurauksia valinnoilla on. Tässä kaikille tuttu kuva siitä, että mitkä ne valinnan kohdat ovat. Tämä, ähm, en, en mene tähän, tähän syvemmälle ja, ja olen ymmärtänyt, että varmaan tuossa edellisessä sessiossa kävitte juuri näitä läpi. Kaikille meille tässä huoneessa on jo selvää, että jos ja kun eduskunnan käsittelyssä oleva laki menee läpi, niin meille tulee sote-keskukset, jotka valitsemme. Meille tulee liikelaitoksia, jotka myös valitsemme. Tämä on ehkä jäänyt tässä valinnanvapauskeskustelussa vähemmälle huomiolle. Tulevassa maailmassa, kuten nykyäänkin, valitsemme myös, tai oikeastaan vähän eri tavalla kuin nykyään, mutta tavallaan kuitenkin valitsemme myös sen liikelaitoksen, maakunnan liikelaitoksen, ja voimme valita myös toisen maakunnan liikelaitoksen. Lisäksi valitsemme liikelaitoksen palveluyksikön. Tähän liittyy, tai, tai tässä niin kuin osaltaan tämä vastaa nykyistä erikoissairaan valinnanvapautta kiireettömässä sairaanhoidossa, jossa voimme valita sen kiireettömän palvelun tuottavan yksikön. Mutta tämä, tämä uusi valinnanvapaus menee tässä suhteessa pidemmälle, koska voimme valita myös sosiaalipalveluissa palvelun tuottavan yksikön. Ja, ja korostan vielä sitä, että, että tämä on se, se kohta, mikä on jäänyt vähemmälle huomiolle julkisessa keskustelussa. Ja sen jälkeen, kun olemme valinneet sen liikelaitoksen, niin sitten voimme vielä saada asiakassetelin tai henkilökohtaisen budjetin ja näillä valita tuottajan. Eli tässä on useampia kohtia, mistä meidän pitää valita. Toisaalta, jos emme valitse, niin emme jää ilman palvelua, koska sitä varten on olemassa myös mekanismeja tässä järjestelmässä. Mitä valitsemme, kun valitsemme sotekeskuksen? Eli mitä se päätös kantaa sisällään? Se ensimmäinen päätös, eli päätös siitä, että, että valitsemme yksityisen tai maakunnan sote-keskuksen, kantaa sisällään päätöksen siitä, että mikä on usein meidän ensimmäinen kontakti palvelujärjestelmään tai sote ja mikä on väylä muihin palveluihin. Sinällä on aika itsestään selvä ajatus, mutta, mutta olen hyvä kanssa ymmärtää, että, että se on se ovi, jota kautta pääsemme tai emme pääse palvelujärjestelmään. Ähm, valitsemme, kun valitsimme sote-keskuksen, ja nyt en puhu suunhoidon ähm, palveluista, koska meillä on siitä seuraava esitys, että keskityn näihin niin kuin muihin, muihin palveluihin, joita valitaan. Eli kun valitsemme sote-keskuksen, niin valitsemme myös tietyn setin palveluja. Valitsemme perustason terveydenhuollon palveluja, emme kaikkia, mutta aika paljon. Valitsemme sosiaalihuollon, sen, sen tahon, joka antaa meille sosia sosiaalihuollon ohjausta ja neuvontaa, sen tahon, jonka vastuulla on myös tunnistaa se, että onko meillä mahdollisesti sosiaalihuollon palvelujen tarvetta, onko, onko meidän elämässämme sellaisia tekijöitä, joiden vuoksi meidän olisi hyvä ohjata liikelaitoksen palveluihin. Eli tässäkin suhteessa valitsemme sen tavallaan portinvartijan täällä sote-keskuksen valintapäätöksellämme. Lisäksi valitsemme tiettyjä maakunnan määrittämiä tai määräämiä erikoissairaanhoidon palveluja, ja nämä palvelut voivat olla myös maakunnan eri osissa hieman erilaisia, koska lakihan mahdollistaa sen, että maakunta tekee myös alueellisia päätöksiä koskien sitä, mitä erikoissairaanhoidon palveluja sote-keskuksissa on tarjolla. Ja lisäksi kun valitsemme sote-keskuksen, niin voimme myös valita, jos maakunnassa on erikoistuneita sote-keskuksia, niin valitsemme myös mahdollisesti tuottajia, joka on erikoistunut jonkin tietyn, ehkä juuri meidän edustamamme ryhmän palveluihin tai jonkin toisen ryhmän edustamiin, äh, tarvitsemiin palveluihin. Ähm. Ja kaikille on selvää, että se sotekeskus, minkä voimme valita, se on joko maakunnan liikelaitosmuotoinen sotekeskus, niitä kaikissa maakunnissa on pakko olla, tai sitten se on yhtiömuotoinen yksityinen sotekeskus. Voi olla maakunnan yhtiöttömä sotekeskus tai, tai puhtaasti yksityinen ähm yksityisesti omistettu. No mitä jos emme halua valita? Ähm, Kenenkään ei ole pakko valita tässä kohtaa eikä missään muussakaan kohdassa. Ja jos emme, emme valitse, jäämme automaattisesti maakunnan ähm, sote-keskuksen asiakkaaksi. Tietyn liikkuma, ähm, siirtymäajan ähm, ajan kestoksi, ja sen jälkeen sitten meidät ohjataan jonnekin muualle, ellei me silloin valitse toisin. Eli tavallaan se päätös olla valitsematta pitää myös sisällään ähm, seurauksia. Ja kun valitsemme, niin valitsemme tietenkin myös ehkä niin kuin oletuksia ja mielikuvia, ja voimme valita jotain, jotain sellaista, mitä laki suoraan ei määritä. Ja täh, täs, tähän ehkä palaamme sitten viimeisessä esityksessä tässä sessiossa, mitä muuta ehkä valitsemme, koska tavallaan laki määrittää sen perussetiin, mutta sitten sen jälkeen tuottajat voivat itse, itse rakentaa siihen lisäasioita. Ja näiden lisäasioiden merkitys meidän valintamme kannalta voi olla keskeinen. Ja toisaalta se voi olla että tämän meidän niin hoitomme, tai, äh, hoitomme ja hoivamme kokonaisuuden kannalta keskeinen. Mutta se on nyt vielä tässä vaiheessa ehkä hieman niin kontrolloimaton elementti, mutta et siihen ehkä palaamme myöhemmin. Äh, Sote-keskuksen valinta rinnastuu jollain tapaa nykylainsäädännössämme olevaan terveyskeskuksen valintaan. Eli tavallaan niin kuin, sinällään se valinnan ajatus ei ole niin uusi kuin millaisena se monesti meille nyt tässä viime aikoinaan on tuotu ikään kuin äm, keskusteluun. Koska kyllähän valinnanvapautta meillä on ollut lainsäädännössä aikaisemminkin. Toinen asia on se, että välttämättä ei ole ollut niin hirvittävästi vaihtoehtoja, joista valita. Ja toisaalta meidän tietoisuus tästä valinnan mahdollisuudesta ei ole välttämättä ollut kovinkaan hyvä. Mutta nyt ainakin tämän viimeisten muutaman vuoden keskustelujen perusteella uskoisin, että me kaikki hyvinkin tiedämme, että meillä on oikeus valita. Mainitsin jo tästä liikelaitoksen valinnasta, joka, joka on kysymys, joka on jäänyt tässä keskustelussa aika lailla varjoon, ehkä ymmärrettävissä syistä, koska se voi olla niin, että, että sinällään kun liikelaitoksen valinta on monelle meistä aika teoreettinen asia, koska harva ehkä haluaa valita toisen maakunnan liikelaitosta. Toisaalta liikelaitoksen palveluyksikön valinta on etenkin sosiaalipalvelujen kohdalla merkittävä uudistus nykyiseen verrattuna koska laki suoraan tuottaa meille oikeuden valita liikelaitoksen palveluyksikkö tietenkin niistä puitteista, mistä määrin siellä on sitä valinnanvapautta, koska tietenkin meidän palvelun tarve ensisijaisesti määrittää sen, mitä tarvitsemme, ja sen jälkeen sitten katsotaan, että, että onko siellä useampia palveluyksikköjä, jotka pyrkivät vastaamaan siihen tiettyyn palvelutarpeeseen. Mutta joka tapauksessa tämä, tämä valinta on niin huomattava parannus nykyjärjestelmään verrattuna. Ja taas, jos emme halua valita, meidän ei ole pakko valita. Sitten meidät ohjataan sinne, sinne lähimpään. Eli tässäkin tavallaan se valinnan, valinnanvapauden käyttö tai käyttämättä jättäminen ähm, ei merkitse sitä, että emme saisi palveluja, vaan pikemminkin siinä luovumme sitten ehkä mahdollisuudesta vaikuttaa, sellaisista mahdollisuudesta vaikuttaa palveluihin, mitä laki turvaa, mutta joita meidän tosiaan ei ole pakko käyttää. Ähm, vielä liikelaitoksen kohdalla haluaisin korostaa sitä näkökulmaa, joka, joka ehkä monesti myös on, on jäänyt julkisessa keskustelussa vähän vähemmälle ja se koskee tätä integraatiota. Monesti ensi reaktio tähän, tähän muodostuvaan malliin on se, että integraatio ei toteudu. Palveluintegraatio ei voi toteutua monituottajuuteen perustuvassa mallissa. Ja Onkin selvää, että tähän uuteen malliin muodostuu uudenlaisia rajapintoja tai ne rajapinnat asettuvat eri kohtiin kuin missä ne sijaitsevat nykymallissamme. Mutta toisaalta tämä uudistus tuo tämän niin maakunnan liikelaitoksen muodossa myös uudenlaisia mahdollisuuksia integroitujen palvelukokonaisuuksien rakentamiseen. Koska maakunta pystyy eri tavalla nykyiseen verrattuna, eri tavalla, uudella tavalla luomaan erilaisia sosiaali- ja terveydenhuollon ja perus erikoistason palvelujen kokonaisuuksia, jotka voivat olla rajat, nykyiset rajat ylittäviä sillä tapaa asiakaslähtöisiä. No mitä saamme, kun valitsemme asiakassetelin? On selvää, tai kaikille on selvää varmasti se, että, että tosiaan tämä liikelaitos myöntää sen asiakassetelin. Eli kun olemme astuneet liikelaitoksen ovesta sisään joko niin, että olemme saaneet lähetteen sote tai meidät on sote sosiaalihuollon äh, neuvonnan ohjauksen kautta ohjattu äh, liikelaitokseen, tai olemme, olemme oma-aloitteisesti hakeutuneet sote-keskukseen sosiaalihuollon äh, palveluntarpeen arviointia varten, maakunta voi antaa meille äh, asiakassetelin, jolla sitten valitsemme maakunnan ähm, hyväksymän palveluntuottajan tarjoaman ää, palvelun. On huomattava, että tämä äm, laki, joka, joka säätää, valinnanvapauslaki, tai ne säännökset, jotka äm, koskevat asiakasseteliä, jättävät maakunnalle hyvin paljon määrittelyvaltaa siinä, että mitä asiakassetillä oikeastaan saa. Lain 24-pykälässä on lista niistä palveluista, joissa maakunnalla on velvollisuus ottaa käyttöön asiakasseteli. Mutta kun tätä listaa lukee oikein tarkkaan ja kun lukee sen listan ympärillä olevia säännöksiä, käy selväksi, että lopulta maakunnalla on aika merkittävä ähm, valta määritellä sitä, että esimerkiksi missä asumispalveluissa, minkä tyyppisissä kuntoutuspalveluissa seteliä käytetään. Ja sen jälkeenkin äh, seteli, setelillä annettavan palvelun sisältö määrittyy yhtäältä sosiaalipalvelujen kohdalla yksilöä koskevan sosiaalipalvelujen myöntämistä koskevan päätöksen mukaan, ja sen jälkeen tämän asiakassetelin sisällön määrittelyn mukaan. Ja sen vuoksi vielä tässä vaiheessa on vaikea sanoa, että mitä saamme, kun valitsemme asiakassetelillä, koska se määrittyy vasta sen maakunnan päätöksentekoprosessin kautta, ja myös meidän yksilökohtaisen palveluntarpeen arvioinnin kautta. Ja taas setelin kohdalla on hyvä muistaa, että meillä ei ole pakkoa valita. Voimme aina kieltäytyä setelistä, joka tietenkin on myös valinta. Silloin me valitsemme sen maakunnan tuottaman palvelun, jonka maakunta joka maakunnan liikelaitos tuottaa itse tai, tai hankkii muualta. Ja mitä saamme, kun valitsemme henkilökohtaisen budjetin? Tämä on ehkä tässä vaiheessa kaikkein heikoimmin määrittynyt asia, koska henkilökohtaisen budjetin sisältö määrittyy, pääasiassa muun lainsäädännön kautta. Jos olemme oikeutettuja vanhus- ja vammaispalvelulain mukaisiin palveluihin, voimme saada henkilökohtaisen budjetin, jolla saamme sotepalveluja tai mitä tahansa muita palveluja, joita meidän arvioidaan tarvitsevan. Eli tälläkin kohtaa on vielä liian aikaista arvioida, että mitä saamme, mitä se valinta kantaa sisällään. Se kantaa sisällään oikeuden määrittää nykyistä enemmän sitä, mitä palveluja Um, millä palveluilla kun pyrimme vastaamaan palvelutarpeeseemme ja keneltä ne palvelut haemme. Mutta vielä emme tiedä, mitä, mitä tämä päätös um, hoidon, ja hoivon, uh, hoidon ja hoivan näkökulmasta tarkoittaa. Ja taas, jos emme halua valita, jos emme halua henkilökohtaista budjettia, jos teemme sen valinnan, saamme palvelut maakunnalta muulla tavoin. No mitä tämä valinnan tekeminen edellyttää? Tietenkin se edellyttää valinnanvaraa. Ja se, syntyykö valinnanvaraa, on pitkälti kiinni siitä, että millä tapaa maakunta kykenee luomaan markkinoita, millä tavalla maakunta järjestäjänä kykenee käyttämään niitä järjestämisvastuun välineitä, mitä lainsäädäntökokonaisuusjärjestämislaki ja valinnanvapauslaki tarjoavat. Kykeneekö maakunta asettamaan palvelun tuottamisen ehdot siten, että markkinoille tulee tuottajia, ja kykeneekö maakunta määrittelemään korvausjärjestelmän siten, että, että tuottajille on kannattava tulla markkinoille. Jos tässä ei onnistuta, hyvin harva asia muuttuu nykyjärjestelmää verrattuna, sillä valinnanvapauslain lähtökohtana on se, että maakunnan tulee joka tapauksessa omalla tuotannollaan varmistaa palvelujen olemassaolo. Jos ei tule... Markkinoita, Jos ei tule vaihtoehtoisia palveluja, niin silloin saamme sitä julkista palvelua, mitä saamme nytkin. Silloin tietenkin lain äh, tarkoitus ei ehkä toteudu, mutta sinällään perusoikeudet toteutuvat, jos, äh, jos ähm, maakunta tai edellyttää, että maakunta tuottaa ne palvelut perusoikeuksia ja miksi ei, ei tuottaisi. Eli sinällään perusoikeuksien toteutumisen, nä toteutumisen näkökulmasta sosiaalisten perusoikeuksien ähm, ei ole välttämättä kriittistä, tuleeko niitä markkinoita vai ei. Tietenkin itsemääräämisoikeuden näkökulmasta olisi hyvä, että, että valinnanvaraa tulisi, koska muuten itsemääräämisoikeuden toteuttaminen ei toteudu tässä muodossa, että voimme, voisimme valita tuottajan. Mitä muuta tarvitsemme? Tietenkin itsestäänselvästi tietoa valinnan tueksi. Tarvitsemme tietoa palvelujen sisällöstä, laadusta, vaikuttavuudesta, asiakastyytyväisyydestä, monenlaisista asioista, sillä ilman näitä ne Mekanismit, joita valinnanvapaudella ja, ja rahaseuraa asiakasta mallilla haetaan, eli, eli sitä, että tuottajat äm, alkavat kilpailla laadulla, koska asiakkaat valitsevat laadukkaita palveluja, tämä ei toteudu. Eli tarvitsemme tietoa, ja tietoa meillä ei ehkä vielä ole riittävästi, mutta, mutta jospa sitä tässä kertyy. Ähm, mitä muuta valinnan tekeminen edellyttää? Se edellyttää varmuuden siitä, että ne palvelut, mitä valitsemme, sote-keskusten tuottamat palvelut tai asiakasset eli tuottajien tuottamat palvelut, henkilökohtaisen budjetin palvelut ovat tasalaatuisia. Meillä ähm, maakunnan asukkaina on oikeus odottaa, että tuottajat ovat käyneet läpi sellaisen seulan, että palvelut ovat tasalaatuisia. Meillä tulee olla Oikeus luottaa siihen, että maakunta- ja valvontaviranomaiset valvovat kaikkien tuottajien toimintaa siten, että, että laatu varmistuu. Meillä tulee olla ä, oikeus luottaa siihen, että, että oikeusturva toteutuu riippumatta siitä, mikä tuottaja palvelumme tuottaa, oli se yksityinen tai julkinen taho. Ä, tähän tarpeeseen valinnanvapauslailla vastataan sillä, että esimerkiksi hallinnon yleislait ulotetaan. Myös näihin yksityiseen palveluntuottajiin silloin, kun on kyse julkisella rahalla tuotetusta perustuslain 19 pykälän sosiaalisia oikeuksia toteutuvista palveluista. Ja lisäksi meillä tulee olla oikeus odottaa, että tuottajat toimivat yhdenvertaisesti, että yhdenvertaisuus toteutuu. Mitä muuta me tarvitsemme valinnan tueksi? tietenkin me korosti monessa kohdassa sitä, että, meillä ei ole velvollisuutta valita, meillä on oikeus valita. Toisaalta meillä tulee olla oikeus ja mahdollisuus valita myös silloin, jos kykymme valita ei ole kaikkein vahvimmillaan. Ja tämän vuoksi tarvitsemme ohjausta ja tukea valinnan tueksi. Tähän liittyy tietenkin suuria ja vaikeita kysymyksiä riittävistä resursseista, vastuusta ja myös ohjauksia ja neuvonnan valvonnasta. Nyt eduskunnassa oleva valinnanvapauslaki tarjoaa tähän välineitä, mutta nähtäväksi käytäntö aikana osoittaa, ovatko ne välineet riittäviä tämän tarpeen täyttämiseksi. Ja lopuksi vielä, mitä valinnan tekeminen edellyttää. Se edellyttää sitä, että voimme valita uudestaan. Jos olemme tehneet väärän valinnan, meillä tulee olla mahdollisuus valita uudemman kerran. Ja tähänkin laki pyrkii vastaamaan. Voidaan, voidaan ehkä kyseenalaistaa sitä, onko, onko puolen vuoden sitoutumisaika yhdelle tuottajalle, sotekeskustuottajalle, liian pitkä. On varmasti hyviä perusteita argumentoida myös lyhyemmän sitoutumisajan puolesta. Toisaalta laki myös mahdollistaa sen, että erityisten syiden vallitessa tuottaja voidaan vaihtaa useammin. Asiakasetelijä ja henkilökohtaista budjettia koskien tämmöistä vastaavaa ikään niin kuin sitoutumisaikaa ei ole laissa, ja on hieman epäselvää mitä tämä käytännössä tarkoittaa, mutta ehkäpä käytännössä löydämme vastauksen ratkaisuja niihin mahdollisiin ongelmiin, joita tästä ehkä aikanaan kumpua. Voisin oikeastaan lopettaa tähän ja vastaa mielelläni kysymyksiin, jos. Kiitos, Leva. Aika aikaa on aika vähän, mutta kysyn sulta kuitenkin tämmöisen pienen loppukysymyksen, kun olet pohtinut tätä lainsäädäntöä ja nähnyt sen muuttumisen ja kehittymisen. Onko joku kysymys, joka nyt nousee erityisen kinkkisenä? Ja jos ajatellaan nyt, että tämä lainsäädäntö todellakin toteutuu, niin onko joku kohta siinä, jota pitäisi erityisesti tukea sitten jollain muilla toimenpiteillä, jotta asiakkaan ja potilaan oikeudet toteutuisivat? Hmm, hyvä kysymys. Hyvin vaikea. Varmasti kohtia on useampiakin, mutta ajattelisin, että että tieto on se olennaisin. Se, että meillä tällä hetkellä ei ole riittävästi tietoa ja on epäselvää se, että tuleeko meillä olemaan tietoa riittävästi siinä vaiheessa, kun järjestelmä käynnistyy. Eli tämä on se, mihin aivan ehdottomasti tarvitaan lisäresursseja ja ankaraa työntekoa, että saamme laatutietoa ja asiakaspalautetietoa, kaikkea tähän niin kuin, siihen valintaan vaikuttavaa tietoa. Eli tämä, tämä on varmaan ehkä keskeisin. Kiitos paljon. Uploadit Eeva Nykäselle.